Kääntäjät Mirja Hovila, Marja Leinonen ja heitä haastattelee Jana Steinberg-Ranki. No. Kai meidän on aloitettava. Aloitetaan siis ihan perusasioilla, että jos nyt sattuisi olemaan sillä tavalla, että täällä on ihmisiä, jotka eivät tiedä Rainiksestä mitään, vaikka kiitos suurlähettilä paldies, kun fantastisk saista oppia daudz puules. Mä sanoin, että kiitos suurlähettiläälle siitä, että hän kertoi todella paljon Rainiksesta, tai ainakin siitä, että jos te ymmärsitte, niin sitten Rainis tarkoittaa latvialaisille hyvin, hyvin paljon. Mutta jos aloitetaan ihan perusasioista, siis hän on meidän kirjailijamme, joka on syntynyt vuonna 1865 ja kuollut vuonna 1929. Viime vuonna hän täytti 150 vuotta. Ja sitten hänen kunniaksi sitten Latviassa järjestettiin myös Suomessa, kuten suurlähettiläs sanoi, erilaisia tapahtumia. Ja sitten tämä kirjakin on tavallaan kaikua näistä tapahtumista. Mutta ehkä sitä vielä niin kuin tämän suurlähettilän puheen lisäksi, että kuinka merkittävä ihminen kirjailija, poliitikko latvialaisille on Rainis. Mä voin kuvailla teillä sanoilla. Kun muutama päivä sitten tapasin aivan niin kuin vahingossa Espoossa erään latvialaisen tutun. Ja sanoin, että arvaa mitä, muutaman päivän kuluttua me joutumme menemään suurlähetystöön. Ja sitten siellä meitä on 3 naista, jotka aiomme kertoa 45 minuutissa Rainiksesta. Kuka on Rainis? Sen sanoi, että se on mahdotonta. Älkää edes aloittako. Ei. Meillähän Rainis virtaa suonissamme. Ja tämä oli lause, jota mä ajattelen, että te varmaan haluaisitte kuulla. Mutta kuitenkin tässä me ollaan kierrelty kuin kissa kuumaa puuroa, mutta kenties kääntäjät voisivat kertoa, että miksi Rainis on niin merkittävä latvialaisille? Mitä kaikkea hän toi latvialaiseen kirjallisuuteen ja kulttuuriin? Ehkä Marja, jos mä kysyn sinulta. Tässä oli monta kysymystä. Mikä nyt? Miksi niin merkittävä? Miksi niin merkittävä? Koska häntä sanotaan jopa modernin latvialaisen kirjallisuuden aluettamijaksi ja myöskin kirjakielen kehittäjäksi. Hän joidenkin mielestä esimerkiksi kansakunta syntyi käännöksissä ja hän aloitti uransa kääntämällä paljon maailmankirjallisuutta alkaen antiikin kirjailijoista ja joutui siinä sitten keksimään ja tuomaan kieleen uutta sanastoa. Vähän niin kuin meille Elias Lönnrot. No kaikki niistä sanoista eivät välttämättä ole jääneet eloon, mutta hyvin moni on. Nyky-latvialaisetkin kyllä tietävät, mitkä sanat ovat Rainiksen sanoja. Heitä on niin hyvin koulussa opetettu. En mene sanomaan, että se olisi kaikki käännöksissä tullut esille, vaikka me Janan kanssa paljon keskustelimme asiasta. Korkea tyyli kuitenkin säilyi. No sitten hän oli poliittinen toimija ja häntä nimitetään jopa Latvian sosiaalidemokratian isäksi, koska hän ensimmäisenä toi Sveitsistä kansainvälistä marksilaista kirjallisuutta ja Dienaslappa-lehden toimittajana pystyi sitä sitten levittämään ja ideoita kehittämään. Hän oli hyvin innokas julkistaja tässä mielessä. Mutta samalla hän kuitenkin oli kansallismielinen, kansallisromanttinen suorastaan. Siinä kun hänen puoluetoverinsa korostivat sitä, että sosialismin pitää olla internationalistista ja kaikkien työläisten riippumatta kansallisuudesta tulee pitää yhtä, niin hän katsoi, että työläisetkin tarvitsevat oman kansakunnan ja oman kielen. Ja ennen kaikkea hän ajoi tätä itsenäisyyttä kielen ja kirjallisuuden avulla. Myöhemmässä vaiheessa hän sitten siirtyi hyvinkin filosofisiin aiheisiin, yleismaailmallisiin. Ja tässä varmasti yhtenä herätteenä oli muun muassa nämä klassiset kirjailijat, sitten myöskin Raamattu, josta hän otti paljon aiheita ja sovelsi niitä runouteensa ja näytelmäkirjallisuuteensa. Ja sitten kun 14 vuotta kestäneen maanpaon jälkeen hän palasi Latviaan, niin hän oli kansallissankari kerta kaikkiaan, koska nyt Latvia oli itsenäinen ja se asia, mitä hän oli ajanut, oli toteutunut. Hänestä tuli sitten, niin kuin suurlähettiläs mainitsi, kansanedustaja, opetusministeri,
Kansallisteatterin perustaja ja monia muita asioita hän pani alulle. Mutta jatkoi myöskin tuotantoa koko ajan. Nyt en puutu siihen, mitä neuvostoaikana hänestä sanottiin. Silloin korostettiin ennen kaikkea tätä poliittista kirjallisuutta, poliittista toimintaa. Siteerattiin sellaisia runoja, joissa tämä taistelu tulee erityisesti esille, mutta tässä kokoelmassa niitä nyt ei ole, koska mä katson, että on vähän turha panna sinne runoja tyyppiä pureporvari ananasta, niin kuin venäläisestä kirjallisuudesta tunnemme, että antaa sen nyt jäädä. Jotakin vähän erikoisempaa, yleisempää. No ehkä tästä kirjasta puhutaan hetki myöhemmin, mutta nyt tässä nyt kaikilla on jo syntynyt mielikuva, että Rainis on todella paljon tehnyt latvialaisen kulttuurin hyväksi, latvialaisen kirjallisuuden hyväksi, mutta sitten huolimatta siitä, että hän vie niin paljon tilaa latvialaisesta sellaisesta niin kuin henkisestä elämästä, niin jos mä noin vain voin sanoa, niin muille kielille häntä ei ole juurikaan käännetty. Että häntä on käännetty venäjäksi ja sieltä löytyy sellaisia kuuluisia kääntäjiä kuin esimerkiksi Anna Akhmatova, mutta muille kielille ei juurikaan. Silloin kun Rainis täytti 100 vuotta, niin sitten Latviassa oli sellainen iso hanke, että nyt käännetään Rainis kaikille kielille. Ja sitten se tarkoitti niin kuin kaikille Neuvostoliiton kielille. Ja sitten koska Karjalassa virallinen kieli oli suomi, niin sitten muun muassa se sama teos Kaatuneita honkia on käännetty myös suomeksi siinä samassa yhteydessä. Mutta muuten jotenkin tuntuu, että kääntäjät ovat välttäneet Rainiksen kääntämistä. Niin sen takia mä halusin kysyä ehkä Mirjalta, että miksi? Ja miten sinun tiesi niin kuin päättyi Rainikseen ja miten sinä löysit hänet? Että tässä on taas niin kuin kaksiosainen kysymys, että aluksi niin kuin tästä niin kuin koko kääntäjäkunnan puolesta. Se kynnys on kyllä korkea, koska Rainiksen asema on niin ikoninen ja niin sellainen, että kun hän siellä Esplanadin puistossa istuu siellä patsaalla, niin hän on kirjaimellisesti nostettu jalustalle ja myös henkisesti erittäin korkealle. Että siinä tulee se kynnys, että pystyykö siihen onnistumaan, koska niin kun, mun mielestäni kääntäminen on mahdotonta. Niin moni muu on samaa mieltä, että vaikka sitä käytännön pakosta sitä tehdään, koska ilman muuta sitä ei meillä olisi maailmankirjallisuutta. Mutta että siinä on aina se jää aina jossakin vajaaksi. Niin se Rainiksen asema on semmoinen, että on hyvin korkea kynnys, koska kritiikkiä aina pelätään. No tässä tapauksessa, tässähän oli näin, että Marja teki alustavan valikoiman näistä runoista, joka oli huomattavasti laajempi. Me sitten ei voitu niitä kaikkia ottaa. Ja myöskin sitten Karkla, kirjallisuuden tutkija, sitten esitti omia suosituksiaan, jossa niin tietysti oli pyrkimys, että siinä on mahdollisimman erityyppisiä eri aikakausilta erilaisia runoja. Jotkut karsittu pois sen takia, että ne oli liian vaikeita. Että mä koin, että ei onnistu. Että lopputulos ei ole semmoinen, että mä voisin sitä allekirjoittaa. Mutta että mikä oli kysymys? Sitten ehkä sä voisit puhua niin kuin omasta suhteesta Rainikseen ja sitten siitä, miten sinä löysit tiesi hänet. Joo, omasta suhteestani mä myöskin Terokin aikaisemmin pyysin minua kirjoittamaan tuonne seuran kotisivuille tästä prosessista ja sieltä, joka haluaa lukea, niin siellä on mun pitkät selostukset tästä mun dilemmastani. Että mä olen Helsingin yliopistossa tietysti tutustunut Latvian opiskellessani Rainikseen ensimmäisen kerran 90-luvulla, mutta hän jäi mulle etäiseksi. Että jotkut muut runoilijat jotenkin heti kolahti, taikka melkein heti. Mutta mä koin, että Rainis oli jotenkin semmoinen ihanteellinen ja jotenkin semmoinen vähän semmoista melodramaattista ja semmoista jotenkin vanhahtavaa. Et mulla oli hyvin pitkään semmoinen aika tuommoinen etäinen suhde häneen.
Mutta ennen kuin alkoi tämä juhlavuosi, siis sekä Rainiksen että Aspasian tämä 150-vuotisjuhlavuosi. Mä ajattelin, että mun täytyy nyt saada tästä hommasta nyt vähän, että mikä se on, että miksi se on niin tärkeä. Niin se jollain tavalla lähensi mua Rainikseen, että tuossa Sepon mieheni kanssa käytiin siellä Castagnolassa Sveitsissä, missä he oli maanpaossa 16 vuotta. Ja tämä kirja, Rainiksen yksi viimeisimpiä, on siltä ajalta muistoja ja runoja. Osa on kirjoitettu sinä aikana ja osa sitten myöhemmin vielä hänen ihan elämänsä loppuvaiheessa. Niin kun mä kävin siellä Castagnolassa ja siellä oli semmoinen yksi huone siellä kaupungin arkistossa, missä oli semmoinen Rainis ja Aspasia, niin kuin semmoinen pyhäkkö, jossa oli niitä kirjoja ja niiden käännöksiä, kun verran käännöksiä on kuitenkin. Ja siellä oli vieraskirja, jossa latvialaiset oli kirjoittaneet sitten, jotka oli käyneet siellä. Ja pihalla on sitten se Sirkse, kultahevosen patsas. Tosin se ei ole kultainen, vaan se on harmaa, mutta kuitenkin. Niin siitä tuli mulle sellainen käännekohta, että nyt mä voisin sanoa, että mä uskallan niin koskea tähän, että se ei mene rikki, että vaikka se muuttuu, kun se tulee suomeksi. Ja että meidän suhde on silleen, ei ole intohimoinen, mutta ei ole myöskään viileä. Meillä on asialliset välit ja mä kunnioitan häntä. Joo, Marja, miten sinä löysit Rainiksen? No suhteeni on vähän niin kuin tutkimusmatkailijan suhde täysin tuntemattomaan kohteeseen. Että vielä 2 vuotta sitten mä en ajatellut Rainista lainkaan. Mutta entinen opettajani Helena Johansson kehotti minua kirjoittamaan Aspasiasta seuran kulttuurikirjaan. Ja kun opettaja käskee, niin sitten entinenkin oppilas tekee sen. Mä ryhdyin paneutumaan sen historiallisen vaiheen elämään ja tekijöihin ja Aspasian elämään en erityisesti. Ja samalla tuli Rainis mukaan, ihan väistämättä. Mutta sitten seuraava vaihe oli, että tuli esille tämä mahdollinen kirja. Ensiksi mä ajattelin, että mä en ryhdy räpeltämään jonkun kansallisrunoilijan tekstien kanssa, että se on liian vaativaa. Mutta sitten minusta näytti, että näytelmiä voisi hyvinkin kääntää. Varsinkin kun mä löysin näytelmä, jossa ei ole loppusointuja ja jännittävä juoni. Indullis ja aaria. Nyt täytyy mainita, että suomeksi on ilmestynyt lyhennettynä tämä Kultahevonen. Se oli Helsingin yliopiston opiskelijoiden työ joskus 90-luvulla. Ja nyt aivan hiljattain totesin, että myöskin Joosef ja hänen veljensä on käännetty, mutta sitä ei ole koskaan julkaistu eikä esitetty. Se on teatterimuseossa roolivihkoina. Ja sen on kääntänyt ilmeisesti Jussi Snellman. Kukaan ei tiedä milloin. Hän ehkä omasta aloitteestaan, kun hän oli kiinnostunut buddhalaisuudesta, oli nähnyt siinä jotakin tällaista sielunvaellusjuttua, joka häntä kiinnosti, mutta sitä ei koskaan otettu ohjelmistoon. Eikä roolivihkoissa ole minkäänlaisia merkintöjä, että olisi edes harjoiteltu. Mutta sieltä sen ehkä löytää. Ehkä se on lyhennettynä, ehkä jotenkin muuteltuna, mutta tämä nyt on uutinen. Tällä kertaa. Tämä on todellakin uutinen, kun me ollaan niin kuin oikeasti tätä kultaisesta hevosesta me tiedettiin, mutta tästä Joosep ja hänen veljensä se on todellakin iso uutinen. Sitä pitäisi kaivaa esiin, sitä käännöstä. Mutta hyvä, että ryhtynyt sitä kääntämään. Niin, ja aariaa. Kyllä. Mutta siis mä luulen, että sellainen... Myös kaikilla latvialaisilla on oma henkilökohtainen suhde Rainikseen, mutta se mikä tekee Rainiksesta vielä yksi toinen ulottuvuus Rainiksessa on se, että Rainis on ollut suosittu, hyvin suosittu Latviassa aina. Ja minä muistan, että esimerkiksi neuvostoaikoina, kun oli tapana laittaa jotain kehystettyjä julisteita seinälle, niin siinä aina usein oli joku sitaatti Rainiksesta. Esimerkiksi silloin, kun minä pienenä kävin isäni kanssa isän työpaikalla lasitehtaalla, niin sitten siinä seinässä mä muistan, että siinä luki Rainiksen sanat, että se on niin kuin suurin piirtein se sisältö oli sellainen, että jokainen joutuu
antamaan oman panoksensa, jotta suuri työ niin kuin etenisi, jotain vastaavanlaista. Se on ja sitten, niin, mutta sitten Rainiksen merkityshän oli todella suuri, tai hän oli erittäin suosittu myös ennen neuvostomiehitystä, ja myös Latvian taas itsenäistymisen jälkeen. Että miksi? Mitä te luulette? Miksi kaikenlaiset, hyvin erilaiset valtarakenteet ovat pitäneet Rainista niin kuin omana äänitorvenaan? Hänellä on niin vaihtelevaa tuotantoa. Hän koko ajan korosti sitä, että ihmisen täytyy muuttua ja kehittyä. Ja se näkyy myöskin tuotannossa. Joo. Ja sitten näytelmät ovat hyvinkin symbolistisia. Että jos aina hyvä ja paha taistelee, niin jokainen aikakausi löytää sen oman pahansa ja hyvänsä. Tosin Indulisi aaria ei ole symbolistinen. Se on ihan silkkaa historiaa. Paitsi on siinä sellainen Romeo ja Julia kuvio. Suosittelen. Se on jännittävä, koska se perustuu 1200-luvulla käytyihin kuurilaisten, liettualaisten ja saksalaisten sotiin. Maata juuri valloitettiin. Joo. Haluaisitko sinä jotain lisätä vielä tähän? Niin, tosiaan, että niin kuin sanoit, että kun hän on niin monipuolinen, niin sieltä löytyy jokaiselle jotakin. Ja just, että silloin on helppo myöskin käyttää keppihevosena just myös poliittisiin tarkoituksiin tai muihin tarkoituksiin. Ja että miksi Rainis on nyt taas tullut suosituksiin. Toisaalta jotakin semmoista jatkuvuutta just, että koska se liittyy Latvian itsenäistymiseen ja ensimmäisen itsenäisyyden aikaan, ennen neuvostoaikaa. Siinä on sitä jatkuvuutta, joka kuitenkin on tärkeää tuollaiselle nuorelle kansakunnalle ja tietysti muillekin. Että nyt on esimerkiksi kun tullut näytelmistä aivan uudenlaisia sovituksia. Että niissä on aika tuoreesti voitu löytää niin kuin ihan eri näkökulmia siihen vanhaan siihen niin kuin raamiin. Sieltä on helppo löytää eri elementtejä ihan mihin tahansa. Joo. Eli tässä nyt tuli sanotuksi tosiaankin se, että Rainisen tuotanto on aivan valtava. Sieltä löytää mitä vaan. Mutta tämän kirjan kansiin on mahtunut tietty määrä Rainiksen teoksia. Ja Marja jo tässä mun mielestäni hyvin kertoi siitä, että miksi on nimenomaan Indulisi aaria valittu. Vaikka mun mielestäni, kun mä ensimmäisen kerran kuulin siitä, että se on Indulisi aaria, joka tulee tähän kirjaan, mä olin ihan kauhuissani, koska se on Rainiksen niin kuin suurin teos, tai suurin näytelmä, tai pisin näytelmä, ja sitten se tuntuu, että kun Rainis jo muutenkin, että on niin vaikeaa kääntää, ja sitten vielä otetaan niin kuin pisin työ. Mutta runoista, miksi juuri nämä runot? Se on kyllä vaikea kysymys. Siinä meni puoli vuotta, kun mä kävin läpi niitä runovolyymejä, joita on aika monta. Niin on. Mutta todellakin mä ajattelin suomalaista lukijaa. En ollenkaan sitä, miten runo oli ehkä ajankohtainen silloin, paitsi muutamissa tapauksissa. Ja se selvästi näkyy, että Rainis on kirjoittanut tämän sen epäonnistuneen vallankumouksen jälkeen tappio mielialalla tai surullisena. Siinä on muutama. Ja sitten vähemmän otin myöskin sellaista sentimentaalista rakkauslyriikkaa, koska mun mielestä Aspasia sen oli jo kirjoittanut. Heillä on hyvin paljon yhteisiä aiheita. Joo. Täytyy sanoa, että tietysti hän kirjoitti esimerkiksi tämän loppuja-kirjan, että sen on tarkoitus olla sykli, siis runosikerma, jossa on erilaisia teemoja. Tähän ei voi tehdä sellaista. Sieltä on poimittava vain joitakin. Joo. Ja siis täällä jo mainittiin useamman kerran Aspasian nimi, siis niille, jotka eivät tiedä, niin sitten vaikka sitä on jo mainittu, niin Aspasia siis oli Rainiksen vaimo. Hän oli, mä sanoisin, että ainakin yhtä merkittävä kirjailija ja runoilija ja näytelmäkirjailija kuin Rainis Latviassa. Hän oli ensimmäisiä, joka rupesi puhumaan naisten oikeuksien puolesta. Hänkin oli kansanedustaja jonkun aikaa. Ja hän itse asiassa silloin, kun heidän elinaikanaan ainakin aluksi, hän oli suositumpi Latviassa kuin Rainis. Ja tähän kirjaan on otettu myös valikoima Rainiksen kirjeitä Aspasialle, mutta se koko kirjeenvaihto on hyvin merkittävä sekin latvialaisessa kulttuurissa. Mirja, osaatko kertoa, miksi?
No ensinnäkin se on ihan valtavan laaja se kirjeenvaihto. Kun tässä on yksi osa kootuista teoksista. Tässä on selityksinen yli 650 sivua, niin 5 tällaista osaa on pelkästään kirjeitä. Toki ei pelkästään Aspasialle, vaan ihan ensimmäiset täällä hän kirjoittaa perheenjäsenille, kun hän oli tullut gymnasiin Riikkaan. Hän kirjoittaa vanhemmillensa ja sisaruksillensa. Ja sitten hänellä on kirjeitä tietysti työasioihin liittyviä ja myöskin kirjailijatovereille ja ystäville. Ja kun Rainis ja Aspasia joutui olemaan eri vaiheissa aika paljon erossa toisistaan, niin sen takia myös heidän keskinäinen kirjeenvaihtonsa on niin laaja. Että Rainisen kirjeitä on ja kortteja on yli 1300 ja Aspasian yli 1100. Säilynyt, kenties on vielä hukkaankin joutunut. Ja ne on yhdessä otettu semmoiseen Unescon maailman muisto semmoiseen luetteloon, jossa on tämmöisen aineettoman perinnön tämmöisiä merkkiteoksia, niin se kokonaisuus näistä kirjeistä. Ja tosiaan niin niistä nyt on itse asiassa hyvin pieni valikoima, koska se aineisto on ihan valtavan suuri. Ja toisaalta niin se oli melkoisen haasteellista, koska se kieli on todella, välillä se on hyvinkin semmoista koristeellista ja maalailevaa ja semmoista melkein tajunnan virtaa, kun Rainis kirjoittaa Aspasialle oikein sen tunteenomaisesti. Sitten välillä taas, varsinkin kun he oli erossa, hän oli karkotettuna ja muualla, niin että ihan käytännön asioita, mitä Aspasian pitäisi tehdä, mistä saa rahaa, saako he jonkun apurahan jostakin ja konkreettisia asioita ja omatekoisia lyhenteitä, joita tutkijatkaan ei kaikki tiedä, että mitä ne tarkoittaa, niitä voi arvuutella, että mitä nämä lyhenteet tarkoittaa. Sitten Aspasialle hänellä oli tietysti ihan omia lyhenteitä, varsinkin korteissa, missä oli vähän tilaa, niin hän saattoi paljonkin käyttää niitä lyhenteitä, jotka Aspasia ymmärsi, mutta ei kaikki ulkopuoliset sitten enää. Ja myöskin hän kirjoitti monella kielellä, että läheskään kaikki ei ole latviaksi kirjoitettuja. Koska Rainis ja Aspasia molemmat kävivät koulunsa saksaksi, niin heilläkin osittain kirjevaihto oli saksankielistä. Ja myöskin perheenjäsenille, kun Rainis kirjoitti sieltä Riian gymnaasista, niin ne oli saksankielisiä. Sitten osittain oli myöskin venäjäksi kirjoitettuja. Ja myös silloin, kun esimerkiksi Rainis oli Liepājassa vangittuna, niin hän kirjoitti venäjäksi sen takia, että kun sensuuri luki ne, niin se nopeutti sitä prosessia, ettei tarvinnut ensiksi löytää sitä, joka ymmärtää sen latvialaisen tekstin, ja sitten voitaisiin arvioida, että hyväksyykö sensuuri tämän kirjeen tai kortin. Mutta sitten välillä hän onnistui kyllä ujuttamaan sieltä myöskin latviankielisiä kirjeitä tai kortteja ohi sensuurin, ja silloin hän saattoi kirjoittaa vähän vapaammin. Eli näissä kootuissa teoksissa on mukana kaikki kirjeet, jotka on sitten latviannettu. Ja tässä meidän kirjassa on pieni valikoima, johon tietysti mä otin ensimmäisen ja viimeisen. Mutta mitä siltä väliltä, niin se nyt on ihan mahdoton sanoa. Mutta erittäin tunnettu Latvian ja merkittävä latvialainen Rainiksen tutkija, tohtori Jānis Sālītis, joka on siellä kirjallisuusmuseossa työssä ja on pitkään tutkinut Rainista, niin mä sain häneltä valtavasti apua siihen valikoimiseen, että hän ehdotti mulle joitakin just niin kuin eri aikakausilta niistä vankeusajalta, karkotuksesta ja sitten Sveitsin pakolaisuudesta, koska sielläkin he joutui välillä olemaan erossa, kun Aspasia oli esimerkiksi Zürichissä, hän oli välillä hoitamassa terveyttään ja hän oli ystävien luona. Et silloinkin heillä oli aika paljon kirjeenvaihtoa. Mut tosiaan niin, se valikoima on tietysti erittäin subjektiivinen. Että yhtä voitaisiin sanoa, että miksi tämä eikä tuo. Jotkut mä etin pois, että tämä on liian vaikea, että se on niin hidasta, että mulle ei tule ikinä valmista. Että ihan konkreettisia syitäkin siihen. Mutta mä yritin kuitenkin, että siinä on erityyppisiä, eri aikakausilta. Tietysti yksi vielä se oli se mielenkiintoinen hidastava tekijä, että nämä Rainiksen käyttämät lempinimet. Joista jo viime vuonna, kun Helsingissähän oli se yksi, en valitettavasti itse päässyt siihen, se yksi tilaisuus, missä käsiteltiin Rainiksen ja Aspasian molempia näitä lempinimeä, jotka on ihan uskomattomia, joita ei löydy sanakirjoista eikä mistään.
Että jos Rainis kirjoittaa vaikka pikku sydänvereen, niin suomeksi jotenkin ei oikein toimi, mutta heille se oli ihan ok. Et siellä oli hyvin erikoisia. Sitä voi kyseenalaistaa, että toimiiko se latviaksikaan, mutta se on kuitenkin, se on hyvin niin, kahden ihmisen välinen niin kuin nimitys tai joku se on hyvin henkilökohtainen. Joo, ja sitten hän saattoi sekoittaa kieliä, että esimerkiksi niin vaikka saksan Sonne eli aurinko, niin hän teki siitä latvialaisen diminutiivin sonnin, eli niin kuin Saulite olisi Latviassa niin kuin päivänpaisteen, niin tämmöisiä ihan omaperäisiä. Mutta valikoima on täysin subjektiivinen. Joo. Tuleeko sieltä kirjeistä jotenkin Rainis esille, niin kuin, totta kai sieltä tulee esille kirjeistä Rainis ihmisenä, Rainis henkilö, millainen hän oli? Rainis oli vaikea ihminen. Sitten varmaan monet on samaa mieltä, niin kuin usein tietysti luovat ihmiset voi olla aika toisissa asioissa hyvinkin lahjakkaita ja kehittyneitä, mutta sitten kaikki ominaisuudet ei voi olla ihan yhtä kehittyneitä, niin kuin että hän oli herkästi loukkaantuva. Se näkyy ihan jo alkaen niistä, kun hän kirjoitti perheenjäsenille sieltä Riiasta, että te olette mulle jo 2 kirjettä velkaa ja hän odottaa joka päivä, ei tule kirjettä ja oikein syyttelevästi kirjoitti. Ja samoin Aspasialle, että en ole saanut sinulta nyt vielä, eilen en saanut sinulta kirjettä, tänäänkään ei posti tuonut minulle kirjettä sinulta. Hän koko ajan hirveästi odotti sitä. Ja vielä ihan tässä lopussa, kun hän meni semmoiselle matkalle Palestiinaan ja Egyptiin, ja sieltä hän myöskin tiheästi lähetti kirjeitä ja sähkösanomia, ja aina hän niin kuin tarkasti, että mihin osoitteeseen hänelle voi kirjoittaa. Että niin ja niin kauan olemme täällä, sinne voit lähettää minulle postia tai lähettää sähkösanoman. Että hän niin kuin aina kaipasi niin kuin semmoista vahvistusta. Että musta se tulee hyvin selvästi esille. Sitten tietysti niissä on paljon ristiriitoja näitä poliittisen elämään liittyviä, kun hän kokee, että häntä ei arvostettu. Ja tämmöisiä hän purkaa sitä. Sitten toisaalta hän rohkaisi Aspasia. Aspasia oli kirjoittanut jonkun teoksen, joka ei ollut saanut hyviä arvosteluja heti lehdissä, niin hän sanoi, että ei kun tämä on sun paras teoksesi ja et usko itseesi. Että sitten toisaalta hän saattoi olla hyvin tämmöinen kannustava. Joo, ja sitten vielä viimeinen kysymys tähän liittyen, niin miltä kieleltä sinä käänsit nämä kirjeet? Tai millä kielellä ne oli kirjoitettu alun perin? Siis mä käänsin pelkästään latviasta. Pelkästään latviasta? Joo. Ja oliko ne alun perinkin kirjoitettu latviaksi? Ei kaikki, koska esimerkiksi just mitkä on siinä niitä varhaisimpia, niin siellä on, kun hän oli siellä Venäjällä karkotettuna, niin ei ne ollut latviaksi kirjoitettuja. Että sieltä ei olisi löytynyt semmoista hyvää aineistoa välttämättä. Että siinä täytyy vain luottaa, että ne, jotka on näihin latvian tanut, että ne on osannut asiansa. Joo. Mutta nyt ehkä me voidaan oikeasti tarttua härkää sarvista ja puhua siitä, että miltä tuntuu kääntää Rainista, millaisia haasteita se tuo. Marja, Indulis ja Aaria, suuremmoinen iso työ tehty. No, paljon on sanakirjaa käytetty, niin. Täytyy sanoa. Mitä sanakirjoja sä käytät? Mitä yliopiston kirjastosta löytyy? Joo. Sitten sinulta olen kysynyt. Se on elävä sanakirja. Sitten mä olen katsonut venäläistä käännöstä myös. Joo. Käytätkö myös saksankielistä käännöstä? Joo. Ei täällä ole. Niin. Runoissa jonkun verran kyllä. Joo, no sieltä joo. Joo. Ja millaisia, mitkä olivat ne kääntämisen haasteet? Tai mitä oli helppoa? Tai mitä oli? Me tiedetään, että Rainis on tuonut hirveästi uudissanoja latvian kieleen, että millaisia ratkaisuja sinä löysit niihin, että käytitkö ihan pelkästään suomenkielisiä vakiintuneita sanoja vai otitko tämän käänteen vapauden ja lähditkö Rainiksen hengessä tai Rainiksen viitoittamaa kieltä, lähditkö ja keksitkö omia sanoja? Ei, mä katsoin, että tämä ei kaipaa uutta Hansseloa. Kyllä pitää Suomen korkeatyylin sanojen riittää. Joo, ei kääntäjällä ainakaan yleensä on kääntäjän tehtävä ei ole keksiä uudissanoja. Jossakin yksittäistapauksessa ehkä. Entäs Rainis oli myös hyvin ahkera vankojen ja vanhentuneiden ja murresanojen käyttäjä. Miten niillä kävi tässä käännöksessä?
Niistä piti myöskin neuvotella. Siis voisi sanoa, että Jana on 3. kääntäjä tässä projektissa. Tämä nyt rikkoo vähän tämän kaavan, että minä haastattelen ja vastaatte. Niin pallo menee edestaan. Joo. Ja sitten vielä sellainenkin, että kun se kuitenkin on, teksti on kirjoitettu noin 100 vuotta sitten, se on auttamattomasti vanhaa kieltä. Se on 100 vuotta sitten, miten sen kanssa tulisi toimia? Tulisiko se kääntää nykykielelle? Meillähän on erilaisia tyylejä, joista voimme valita. Et ei siinä mitään kovin arkisia sanoja voi käyttää, eikä saa käyttää. Joo, arkiset sanat eivät jotenkin liity yhteen. Ei. Me olemme sitä sukupolvea, että me vielä hallitsemme vanhempaakin tyyliä. Toki siellä kirjeessä oli myöskin arkisia asioita, että siinä mielessä, mutta että runossa sitten niin mekin paljonkin pähkäiltiin joitakin kohtia, että sinäkään et latvialaisena ollenkaan joku toinen latvialainen mulle antoi joku ihan toisen neuvon, että mitä se ei voisi tarkoittaa. Joku 3. sanoi, että ei aavistustakaan. Että tietty semmoinen ajan patina, tietty semmoinen aikakauden leima pitää säilyttää. Mutta ei silleen, että se näyttää niin kuin vanhan aikaiselta, siis sillä tavalla, niin kuin, että jos siinä on just se dilemma, se on ristiriita tavallaan, että ei voi kirjoittaa niin kuin Suomessa joku olisi kirjoittanut just siinä saman aikakautena, koska se ei olisi enää välttämättä luettavaa. Niin. Ja sittenhän meillä oli siloittelija. Niin. Siloittelija, joka väänsi verbiloppuiset lauseet nykykielen mukaisiksi. Hannu Oittinen. Elähän Hannu Oittinen. Ehkä mäkin saan sanoa. Joo, ole hyvä. Mä varmaan teen jotain sellaista, mikä varassa minua olisi on 4. kääntäjäksi. Varmaan rikoin teidän välittäjä. Mutta niin kuin Mirja sanoi, minusta mä olen samaa mieltä siitä, että se oli aika mahdoton ajattelista näytelmää, että se olisi niin kuin, ettei sillä olisi tehnyt mitään. Sitä piti hiukan tuoda lähemmäksi suomalaista lukijaa. Sitä mä ymmärsin, että tämän Kyllä. pitkin hampain hyväksy. Kyllähän sitten oli luettavampaa. Niin. Se on aina sellainen, se on todellakin dilemma, että onko se uskollinen sillä alkuperäistekstillä vai onko se luettavaa. Niin, joo. Mites runojen kääntäminen? Niin. Haasteellista hommaa. Tässä tosiaan useimmat näistä on semmoisia, että Marja oli tehnyt ensimmäisen version ja mä jatkoin sitten siitä. Mutta tosiaan niin monia oli semmoisia, jotka olisi ollut ihan hyvä ottaa mukaan, niin mä koin, että mä en vaan saa sellaista tulosta, että mä kehtaan laittaa siihen niin kuin nimeni siihen kirjaan. Joissakin tapauksissa mä onnistuin sen mitan ja myös loppusoinnut säilyttämään. Mitan mä yritin säilyttää kyllä pääsääntöisesti, paitsi että Rainis itsekään ei aina sitä noudata. Rainis saattoi vaihtaa sitä runomittaa kesken kaiken ja välillä tuntui, että vähän kömpelöstikin. Että se ihan ei ollut täydellinen, että mäkin saatoin ottaa sen verran vapauksia, mutta tosiaan joissakin tapauksissa sain ne loppusoinnutkin ja siitä mä olin aika tyytyväinen, mutta sitä ei voi pitää itse tarkoituksena, koska huonot loppusoinnut tekee huonon käännöksen ja sitten voi olla, että siitä sisällöstä jää uupumaan liikaa. Suomen sanat on pitkiä ja meillä on hyvin vähän yksitavuisia sanoja, mitä Latviassa taas on paljon enemmän. Esimerkiksi jos joka rivi alkaa nousutahdilla, siinä on aina ensimmäisenä yksitavuinen sana. Siinä kompromisseja siinä tehdään koko ajan. Joo. Mutta kyllä tosiaan Hannulle kiitos, että olit kyllä minusta aika lempeä siinä, että mä olin aika jännitin etukäteen sitä, että minkälaisia tuomioita mä saan sieltä, mutta sulla oli hyviä pointteja. Kiitos, mutta se johtuu vain siitä, että sulla oli niin hyviä käännöksiä, että niin ollut oikein mitään huomaa. Hyvä! Joo. Ja sitten tietysti aina on se, että erityisesti jos puhutaan henkilöstä, joka on
Niin, puhutaan siitä, joka on niin suuri, joka on tehnyt niin paljon, ei pelkästään kulttuurisaralla, tätä kirjallisuussaralla, niin sitten silloin kun häntä kääntää, niin sitten tuntuu, että hänet niinku tavallaan riisutaan kaikesta hohdosta, kaikesta niinku, että nämä itsestäänselvyydet, jotka latvialaisilla kaikki ovat itsestäänselviä, että Rainis on siinä jalustalla ja siellä korkealla ja siihen niinku ei kajota, niin sitten yhtäkkiä mun mielestäni kääntäjän työssä siihen todellakin kajotaan. Siinä niinku arvioidaan Rainiksen valintoja ja sitten niin mietitään, mitkä niistä on ollut niin järkeviä ja mitä kannattaa säilyttää, mitä ei. Ja sitten tietysti vielä tämä muu kulttuuritoiminta ja politiikkatoiminta, se jää tämän teoksen ulkopuolelle, koska sitten toiselle kielelle välittyy pelkästään se teksti. Mun mielestäni tämä kirja on erittäin arvokas myös sen takia, että siinä on Marjan kirjoittama pitkä johdanto, tai siis on kertomus Rainiksen elämästä, joka tuo mukanaan myös sitä kulttuurilastia, joka Rainiksella on Latviassa ja jota ilman Rainis ei olisi ajateltavissa. Vai onko hän ajateltavissa? Minä en tiedä, mä en osaa sanoa. Mutta tämä kirja tietysti syntyi täällä Rosenthal-seuran aloitteena 150-vuotisjuhlavuoden kunniaksi tai kannustamana, mutta innoittamana. Mutta miksi tämä kirja on muuten tärkeä? Miksi se on merkillinen teos? Miksi se on merkittävä? Merkittävä, anteeksi. Joo, merkittävä. Joo. Sehän on koko Latvian kulttuurin meillä. Mm. No ei nyt koko, koska Latviassa on muutakin Rainista. Vaikka tämän illan jälkeen varmaan kukaan ei enää usko sitä, mutta... Joo, siis kyllä tosiaan se esipuhe on tässä täysin välttämätön. Ja se enemmän kuin yksi sivu sitä taustaa. Koska myöskin Suomessa oli kansallinen herääminen ja me itsenäistyttiin melkein samoihin aikoihin, vaikka meidän sitten muuten on mennyt elämät eri tavalla. Mutta kuitenkin, että on semmoista kaikupohjaa, että me voidaan niin jotain ymmärtää pieni kansa ja se kielen kehittäminen 1800-luvulla ja tämmöinen näin. Et siinä mielessä suomalaiset voi niin jollain tavalla myös siihen samastua joihinkin asioihin. Sitten on tietysti Rainiksella oli tämä sosialismi ja Suomessa taas sitten meidän nämä merkkihenkilöt, mitä kirjallisuuden saralla on ollut, niin on ollut vähän toisenlaisia. Ja sen takia sitten Rainista voitiin käyttää keppihevosena siellä kommunismin aikana. Et se on aika jännä lukea niitä joitakin asenteita tai semmoisia, miten häntä silloin on sitten niin käytetty hyväksi. Et se on tavallaan se, mitä kun me ei olla sitä eletty sitä aikaa Suomessa, että me katsotaan sitä niin täysin ulkopuolelta. Mutta sehän ei korostu tässä kokoelmassa. No se, kuten tässä jo kanssa puhuttiin, Rainis oli kulttuuriministeri Latviassa ja hän hyvin aktiivisesti myös politiikan saralla edisti maiden väliset kulttuurisuhteet, hän itse käänsi. Paljonko Rainiksesta silloin, Rainiksen elinaikana tiedettiin Suomessa? Sitä on vaikea sanoa, koska Kansalliskirjaston se digitointiprojekti ei ole edistynyt 1900-luvun alkua pitemmälle. Että jos haluaa nähdä, mitä sanottiin, niin se pitää käsipelillä etsiä lehti lehdeltä sivu sivulta. Mä yritin katsoa, mitä siellä sanottiin hänen kuolemastaan, koska siinä nyt on tietty ajanjakso, jonka nyt jaksaa vielä selata läpi. No, ilmoitettiin kyllä, että hän on kuollut ja hän oli ollut huomattava kirjailija ja poliittinen henkilö ja oli ollut myöskin sivistysasiainministeri, niin kuin silloin sanottiin. Ja hautajaiset oli pidetty ja ne oli olleet juhlavat ja siellä oli ollut presidentti ja eduskunnan puhemies ja diplomaattikunta ja seimin jäsenet ja suuri määrä yleisöä. Ja hän oli tunnettu ennen kaikkea näytelmästään Joosef ja hänen veljensä. Ja sitten tätä oli Helsingin Sanomissa, sitten oli Uudessa Suomessa. Se oli toistettu, koska Helsingin Sanomilla oli Valtiassa oma kirjeenvaihtaja.
Ja sitten jopa Turun Uusi Aura. Heillä oli Tallinnan kirjeenvaihtaja. Sekin selosti tätä kuolemaa ja hautajaisia ja sanoi, että Rainis oli jo yli 60-vuotias. Se on jotenkin liikuttava sanamuoto. Näytänkö mä tuon kuvan? Vetreä vanhus. Vetreä vanhus. Se on kirja, joka on ilmestynyt tänä vuonna. Tässä on muutama viikko ennen kuolemansa. Hän ui joka päivä meressä. Hoiti kuntoon, voimisti. Mutta sydäntä. Rainishan kaiken muun ohella tietysti jonkun verran käänsi myös suomalaista runoutta. Niin. Ei toki suoraan, vaan Saksan välityksellä, niin kuin monia muitakin käännöksiä hän teki saksan kielen kautta. Mutta kuitenkin jotain vanhaa suomalaista kansanrunta tai joku Carlo Kramsun Ilkka. Ja jos hän itse kommentoi kanssa jossakin, että loppusointuja hän ei yrittänyt, mutta mitään hän halusi säilyttää, koska loppusointujen kanssa niin hän olisi menettänyt liikaa siitä sisällöstä. Sehän on pitkä runo. Joo. Että jotakin tämmöistä, hänellä oli kiinnostusta myös muita pieniä kansoja kohtaan. Että hän kävi Norjassa, Ruotsissa, mutta ei Suomessa tiettävästi. Ja sen takia ei lehdissä olekaan juuri mitään. Niin, mutta se kuitenkin niin hänen kuolemasta kun kirjoitettu, niin sitten se viestitään sitä kieli siitä, että niin kuin, kyllä hänestä tiedettiin. Joo. Jotain tiedettiin Suomessa. No nyt tämä on niin kuin unohtuksen, sen välistä sitten voidaan sanoa, että ehkä häntä on niin kuin täällä unohdettu, mutta nyt hänet on taas tuotu Suomeen ja uudella kirjalla. Ja mä lopuksi haluaisin kiittää teitä suuremmoisesta työstä, aivan valtavasta, uskomattomasta urakasta. Kiitos.